Hei, tervetuloa tänne Vantaan taidemuseolle Artsille. Mun nimi on Minttu ja mä toimin täällä oppaana ja työpajaohjaajana. Meillä on tällä hetkellä täällä menossa tämmöinen kuvanvapausnäyttely. Ja se kuvanvapaus tarkoittaa vähän samaa kuin sananvapaus. Eli sananvapaushan tarkoittaa sitä, että meillä jokaisella on oikeus sanoa oma mielipide ääneen. Ja nyt tämä kuvanvapaus sitten tarkoittaa tätä samaa asiaa, mutta kuvilla. Ja tässä näyttelyssä nyt pohditaan sitä, että mitä kuvilla saa sanoa. Lähdetään tänne ensimmäisen teoksen luokse. Mulla on tässä vieressä Karstein Wollen teos. Tämän nimi on Keltaliivit ja tämä on tehty viime vuonna, eli 2019. Tässä teoksen alkuideana tämä taiteilija on kuitenkin käyttänyt toisen taiteilijan teosta. Eli mulla on tässä maalaus, jonka on tehnyt Eugène Delacroix vuonna 1830. Ja tämä teos kuvastaa tässä Ranskan vallankumousta. Ja jos me katsotaan näitä kahta teosta nyt vierekkäin, niin me huomataan sieltä jonkinlaisia yhtäläisyyksiä, mutta myös eroja. Eli yhtäläisyyksiä siellä on tietysti nämä hahmot täällä, eli meillä on nämä kolme hahmoa täällä, jotka on samat molemmissa teoksissa. Mutta sitten tässä teoksessa on tällainen sarjakuvamainen tyyli ja täällä taas on sitten tällainen vähän realistisempi maalaustyyli. Värit näissä on myös tosi erilaiset, eli täällä on tällaiset aika maanläheiset ja tummat sävyt ja täällä on sitten aika tämmöiset kirkkaat ja yksinkertaiset sävyt. No, jos me katsotaan sieltä, että mitä niissä on eroja, niin me huomataan, että tässä alkuperäisessä näillä esimerkiksi näillä hahmoilla on aseet kädessä. Tässä toisessa teoksessa niitä ei ole, mutta sitten taas yhtäläisyyttä siellä on esimerkiksi tämä lippu. Eli tämä lippu myös täällä tarkoittaa sitä, että tämä sijoittuu, tämä tilanne tässä Ranskaan. Ja itse asiassa tämä liittyy Ranskan politiikkaan ja viime vuosien tapahtumiin. Täällä ehkä suurimpana erona on näiden kahden teoksen välillä, että tänne on lisätty nämä keltaiset liivit, mistä tämä teoksen nimikin kertoo. Ja ne keltaiset liivit liittyy siihen, että Ranskassa presidentti on tehnyt erilaisia päätöksiä ja päätöksiä, joita ne kansalaiset sitten eivät ole halunneet. Eli yksi tämmöinen päätös, minkä tämä Ranskan presidentti on tehnyt, on tämä bensiiniveron korottaminen, joka toki olisi ollut ilmastolle ystävällisempää, mutta sitten se olisi myös tarkoittanut sitä, että kaikilla kansalaisilla ei olisi ollut sitten varaa siihen autoiluun. No, Ranskassa autojen vakiovarusteena on tämä tällainen keltainen liivi. Ja siitä sitten nämä kansalaiset hoksasivat, että laitetaan nämä keltaiset liivit päälle. Ja kun iso massa ihmisiä pukee keltaiset liivit päälle, niin niillä sitten saadaan ilmastua sitä mieltä. Eli näin sitten ollaan saatu sille presidentille kuuluvaksi tämä kansalaisten ääni. No sitten tässä mulla on vieressä tämän saman taiteilijan eli Karstein Wollen tekemä teos, jonka Tampereen yliopisto on häneltä tilannut. Ja nyt me voitaisiin tarkkailla tätä kuvaa niin, että luetaan vähän, että mitä tässä kuvassa tapahtuu. Ja helpommin se tapahtuu niin, että etsitään tästä nyt erilaisia symboleja. Niitä tästä löytyy tosi paljon. Ja symbolihan tarkoittaa sitä, että meillä on joku kuva tai asia, johon liittyy sitten toisia asioita. Eli tulee tämmöisiä mielleyhtymiä. Esimerkiksi tuossa edellisessä teoksessa nuo keltaiset liivit on esimerkiksi semmoinen, mihin sitten liittyy tietynlaisia mielleyhtymiä. No jos katsotaan nyt tätä teosta täältä, niin ensimmäiseksi varmaankin ihmiset huomaa, että täällä on kyseessä Donald Trump. Mutta mistä tiedät, että se on Donald Trump? Mehän ei nähdä tässä kuvassa hänen kasvoja, mutta me toisaalta luetaan sitten kuvaa aika lailla silleen huomaamattakin, että me tehdään se mielleyhtymä siihen, että siinä on kyseessä tosiaan Donald Trump. No täältä voidaan lukea niin esimerkiksi tästä hiusten asennosta ja muodosta. Siitä on muodostunut semmoinen Donald Trumpin symboli. Samoin kuin sitten tämä hymy täällä ehkä kertoo siitä, että liittyy taas Donald Trumpiin. Täällä tämä käsi, joka tulee sitten täältä varjosta esille enemmän, niin tästä ihonväristä voidaan toki päätellä jotain. Mutta myös tämä puku, mikä tällä ihmisellä on päällä, eli tämä puku ja tämä punainen kravatti on sellainen, mitkä liitetään tosi vahvasti Donald Trumpiin. No sitten tässä vieressä on tämmöinen nainen ja ensimmäisenä sieltä ehkä huomataan tämä leijonasymboli täältä. Eli kyseessä on tämmöinen Suomi-leijona, tämmöinen leijonavaakuna.
Ja sitten tällä naisella on myös tällainen kansallisasu päällä, mistä voidaan ehkä päätellä, että tämä liittyy jollain tavalla Suomeen. Sitten kun kyseessä on tämmöinen vaalea nainen, niin voidaan siitä päätellä, olet ehkä kuullut sanottavan meidän Suomen maasta, että se on Suomineidon mallinen. Eli tavallaan kaikki nämä symbolit yhdessä sitten kuvastaa tätä Suomineitoa eli Suomea. No sitten täällä vielä taustalla meillä on tuollainen sininen väri ja siellä on nuo keltaiset tähdet, jotka sitten liittyy tietysti Euroopan unionin lippuun. No jos vielä luetaan tämän henkilön, tämän naisen kasvojen ilmettä, niin sieltä ehkä on havaittavissa ehkä jonkunlaista pelkoa tai ihmettelyä, ehkä vähän tuommoinen odottava ilme on hänellä. Ja jos me mietitään nyt nämä kaikki osaset, mistä juuri puhuin, niin tästä voidaan, tätä teosta voidaan lukea niin, että tässä ehkä me täällä Suomessa vähän jännityksessä tai peloissaankin saatetaan vähän odottaa, että minkälaisia päätöksiä se Donald Trump tekee siellä Yhdysvalloissa, koska se tietenkin vaikuttaa sitten meille tänne koko Eurooppaan ja tänne Suomeen myös. Tässä mulla on vieressä Robert Goseniuksen maalaus. Ja mä heti ensimmäisenä näytän teille, että tässä teoksen vieressä, jos käyt taidemuseossa tai näyttelyssä, niin monesti tässä teoksen vieressä on tämmöinen teoskyltti, josta löydät sitten tietoja tästä teoksesta. Siellä mainitaan taiteilijan nimi, siellä mainitaan myös synnyinvuosi ja myös kuolinvuosi, jos taiteilija olisi kuollut. Siellä on teoksen nimi ja sitten tekniikka, millä tämä teos on tehty. Eli myös materiaalit löytyy sieltä. Sitten siellä on myös vuosiluku, jolloin tämä teos on valmistunut. Ja tämä teos on nyt valmistunut 2016 ja teoksen nimi on Ikaros. No nyt tämä Ikaros liittyy tuonne antiikin Kreikan mytologiaan, eli tämmöiseen taruun, jossa on tämä Ikaros-poika ja hänen isänsä joutuneet vankilaan. Ja tämä isä päättää nyt tässä tarussa sitten rakentaa hänelle itselleen ja pojalleen siivet sulista ja vahasta. Ja olisi tarkoitus, että he lähtee sitten lentoon sieltä vankilan ikkunasta vapauteen. No ennen kuin he lähtee lentoon, niin tämä isä sanoo tälle Ikarospojalle, että älä sitten poikani lennä liian lähelle aurinkoa tai muuten ne siivet voi sulaa ja sitten tietysti kävisi huonosti. No kun tämä poika lähtee sieltä ikkunasta lentoon sinne vapauteen, niin hän sitten unohtaa tämän isänsä ohjeen ja niin hän siinä sitten käy, että hän lentää liian lähelle sitä aurinkoa ja ne siivet sulaa ja sitten hän tippuu mereen. No, jos me nyt yhdistetään tämä taru tässä tähän teokseen, niin sieltä on havaittavissa ehkä jotain samankaltaisuutta. Eli tässä on meillä tämmöinen luuranko, joka ehkä kuvastaa sitten sitä Ikarosta. Täällä nyt huomaatte, että on näiden käsien sijasta onkin nämä siivet. Eli täällä on tämmöiset luut tehty näistä siivistä. No tässä teoksessa on myös tämmöinen jännittävä yksityiskohta. Tässä on nimittäin reikä keskellä tässä teoksessa. Ja harvemmin niitä näkee maalauksissa. Ja itse asiassa siihen liittyy sellainen tarina, että tämän maalauspohjan, jolle tämä Robert Goseniuks on tämän teoksen maalannut, niin tähän on ensin maalannut toinen taiteilija. Eli tällä tavalla voidaan käyttää näitä maalauspohjia aina uudestaan ja uudestaan. Siihen voi vaikka maalata sitten valkoisen uuden pinnan ja sitten siihen taas oman teoksensa. No tämä toinen taiteilija ei tykännyt enää siitä teoksestaan ja hävitti sen sitten roskalavalle, mutta löi siihen tuollaisen reijän ennen sitä, jotta sitä ei kukaan sitten sieltä roskalavalta voisi ottaa enää omaan käyttöönsä. No tämä Robert Goseniuks sitten kuitenkin päätti ottaa tämän teoksen itsellensä ja maalata siihen päälle ja käyttää hyväksi tuota valmista reikää, mikä siinä sitten jo oli. Ja mun mielestä on aika nerokkaasti käytetty tuohon pääkallon toiseen silmään. No, tätä taiteilijaa on myös koulussa kiusattu ja se näkyy myös tässä teoksessa. Koulukiusaaminenhan on tosi ikävä juttu ja vielä näin aikuisenakin, kun tämä taiteilija on maalannut tätä teosta, niin hän edelleen muistaa ne sanat ja lauseet, joita hänelle on sanottu siellä koulussa, ja niitä sanoja ja lauseita hän on nyt sitten kirjoittanut tänne alareunaan.
ne ei ole sieltä kuitenkaan kauhean selvästi havaittavissa, eli hän on sinne kirjoittanut niitä vähän päällekkäin ja sitten maalannut vielä vähän tuollaista hentoa sävyä tuohon päälle niin, että ne ei sieltä tosiaankaan helposti näy, eli ne on siellä vähän niin kuin viitteellisesti mukana. Tässä mulla on takana Tuomas Tiaisen installaatio. Ja installaatio tarkoittaa sitä, että tilaan rakennetaan taideteos. Ja installaation osana voi olla mitä tahansa taiteilija haluaa käyttää. Tässä teoksessa taiteilija on käyttänyt tällaista pientä penkkiä tai pöytää. Ja tuolla pöydän päällä on valokuvakehyksiä. Sitten täällä on myös erilaisia piirroksia. Siellä on tuollaisia kolmiulotteisia laatikoita. Hän on käyttänyt tuolla rautalankaa ja luita. Ja sitten hän on vielä kirjoittanut tuonne seinään meille tuollaisen jonkunlaisen koodiviestin. Eli tämä taiteilija on tullut tänne paikan päälle tekemään tämän kokonaisuuden tänne. Tässä tämä tyyli on aika tämmöinen sarjakuvamainen ja ehkä myös vähän tuollainen graffitimainen. Ja joka kerta kun tätä katsoo vähän lähempään, niin täältä huomaa ihan jotain muuta, mitä ei ole aiemmin nähnytkään. Eli tässä on tosi paljon yksityiskohtia ja tosiaan suosittelen, että sitä katsotaan sitten tosi paljon lähempää. No, täällä näkyy myös erilaisia symboleja. Sieltä löytyy esimerkiksi useampi rannekello. Eli tässä nyt nähdään lähemmin, eli täällä on nyt aika paljon näitä rannekelloja. Ja tämä taiteilija on tosiaan sanonut, että hän pelkää näitä rannekelloja. Ja mä ajattelen, että se enemmänkin liittyy siihen, mitä nämä rannekellot symboloi, eli aikaa. Ja sitä aikaa, joka on niin vahvasti läsnä meidän arjessa, eli tiettyyn aikaan täytyy nousta ylös ja lähteä töihin tai kouluun, tiettyyn aikaan mennään harrastuksiin ja taas tiettyyn aikaan syödään ja tiettyyn aikaan mennään sitten takaisin nukkumaan. No, tässä esimerkiksi tässä teoksessa tai tässä osasessa tätä teosta näkyy tosi paljon näitä rannekelloja tällaisessa kiireisessä kaupunkimaisemassa. Tämä taiteilija on myös kuvannut tosi paljon pääkalloja ja koiria, eli näihin liittyy varmasti myös symboliikkaa. Mä oon yrittänyt laskea, että kuinka monta täällä näitä koiria esimerkiksi on, tai pääkalloja, ja aika monta kymmentä niitä kyllä löytyy. Eli tuntuu, että joka kerta melkein löytää aina uuden koiran tai pääkallon tänne piilotettuna. Mulla on tässä esimerkiksi vieressä tämmönen yksi koira, ja nämä on tosissaan vähän tällaisia mielikuvituskoiria, eli nämä ei ole niin realistisia. Samoin kuin meillä on sitten täällä näitä pääkalloja, jotka myös on vähän erinäköisiä sitten kuin realistisesti.